Mä nyt koitan vielä matalimmalla mahdollisella teholla, mitä tässä traktorissa on saatavilla. Se lienee ainut konsti. Ainakin se pääsee tämän mäen ylös näköjään. Tässä siinä edelleen on kyylissä. Siis se on Satsuma. Tulee tähän riisyteemään. No hyvä, että edes tähän. Mutta nyt kyllä lähtee. No niin, nyt sit aletaan olen perillä itse asiassa. Se on taas tää, kun minä vaihoin tätä, niin tässä hyyty. Kokeillaan sitä, mikä ehkä toimii. Haista vittu! Taitaa olla päälle ja katsoa sitten, että no jatkuvasti se nyt sitten hyytyy. Thank you.
nyt. Nyt sen saa tohon Fleetalin korjaamurevustalle. Olisikohan se siinä? Okei. No niin, nyt! Parkkijarru siihen ja... Tää voi sammuttaa tää pyhän lehmän. Toi tosta. Tommosessa kunnossa se on nyt. Noin, tommosen kuntoon ne poliisit se ruuhjo siellä tiellä. Ainakin osa noista vaurioista on poliisia aiheuttamia. Sitten nämä, mitkä liittyy tähän, bensa, tankki, tuo, akku, hajonnut tuulilasi. Siinä on kyllä, onkohan täällä mitään, saisikohan täältä mitään vinkkiä, että onko joku muu osa tuosta moottorista? Ei tuo ainakaan hyllyä näin mitään hajonnutta osaa. Se lienee hyvä juttu. Taskos toi tulee toi luolampena. Mulla on nyt tosi muita suunnitelmia tässä, mutta yksi on se, että minä irrotan tästä, että täytyy syödäkin jotain. No joo, nää nyt kuitenkin tässä. Kaljakoppa siihen. Sit myöhemmin. Haista paska! No niin, nyt sitten. Se on siellä paikan päällä. Mä sanoi. Puskurit kyllä itekin kiinnitetty, mutta tää asia erikseen. Mikä oli pojalla mielessä? Toi nyt ainakin. Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katon tätä sun rusinapullaas tässä, mutta... jos me tietyn no, hinnasta sovitaan, paska. Niin ehkä me saadaan tästä... No, sanotaan rusinaton pulla, ainakin. Noita ei. Sitten nää tästä nää pelti- ja ruostevaurioitten korjaukset. Nää vaihan tuota autoa väriä sillä, että otan täältä tommosen kuin vihreän.
Tain kirkas vihreä minun mielestä kyllä erottuu hyvin ympäristössä. Laitetaan nyt, olisiko on tommonen semmonen parempi toi. Mun mielestä se vaikuttais oleva. Mä vielä tarkistan, että kaikki tuli. Ja vanteitten maalaus. Laitetaan tuollaiset violettiset. Siihen violettista metalliväriä. Eli täällä aurauskulmien säätö, jarrujen tarkistus ja korjaus. Hajonneiden moottoriosien korjaus, moottorin säätö, moottorin viritys, tuulilasin asennus. Siinä nyt lienee kaikki oleelliset, mitä mahdollisesti tarvitsee. Samoin nämä kaikki tästä. Joo, kaikki on kohdilla. Kuulta toi mun perkkulaina, mut hei muista siinä pikkasen enemmän niinku sitä polkua. Ei kiinnosta. Rakkineessa, sit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa. Osaat sä automaatilla muuten ajaa? Hei, mitäs täällä on? Täällähän on neljä pulloa, kun täällä on viinaa. Tässä ne tuolla tekee. No, ei se mitään löytää. Löytää saa pitää. Otetaan viinat tosta talteen, noin. Mä otan mieluummin tää oma traktorini tästä. Tunnetaan myös maanteellä nimikkeellä Pyhä Lehmä. Näin, mutta tää nyt lienee. Oli tässä, eli tässä nyt jää tää homma tähän, kun noi jää tuohon. Toi, tai siis tää jää tähän korjattavaksi. Ja sit myöhemmin, kun se on saatu kuntoon, niin siihen täytyy nyt ainakin kiinnittää toi akku uudestaan. Joka sitten lähti siinä töytäsyssä. Sitten, että akku ainakin täytyy siihen uudestaan laittaa paikalleen. En tiedä, onko muita kuin akku ja sitten nämä osat, jotka on tässä, mutta noin ainakin. Tonne toi kaljakori. Ei kai tässä nyt sit muuta, että voidaan lähteä. Mut tosiaan, niin tää oli sit tässä tämä video, että toivottavasti piditte.